Meillä olisi tässä vähän puuhommaa taas tehtävänä. Aikamoinen puusavat tästä kyllä tulee. Mitäs jos täällä laitettaisiin kahteen osaan, niin saataisiko me sitten nostettua se? Ei vieläkään. Entäs tällä lailla? Vähän turha iso puu. Joo, ei, tästä ei tule kyllä. Tästä ei tule mitään näitä. Joo. Me taidetaan tehdä pikkunen tempaus ja käydä ostamassa jonkunlainen puukärry. Onneksi tää ei ole meidän pelto. Oliskin meidän pelto. Mutta ei ole, ei ole. Tosiaan joo, käydä hakee pikkunen puukärry, että saadaan kamaa kyytiin. Pitäisikö meidän... Eikö Fiatista saa mitään ikkunata auki, ei näköjään. No sisäajokulmasta vähän viilenee, kun hiljenee. On ollut vähän helteiset päivät tässä nytte. Ainakin täällä Helsingin seudulla. Helsingin seudulla on ollut, mutta mä nyt taidan tehdä ihan kukas tällä lailla, että työkoneen äänenvoimakkuutta ihan vähän pienemmäksi, ettei mulla nyt ihan korvat mene rikki. Ja sitten tietysti, että tekin kuulette, mitä täällä puhutaan. Ja sit jos taustaa kuuluu jotain ihmeellistä ääntä, niin se on varmaan vaan toi mun tuuletin, koska on vähän hiki, voisko sanoa. Täältä meidän pitäisi päästä kaupalle. Joo, tuollahan se näkyy jo. Bensaa ei tarvi. Tai polttoainetta. No niin, meillä olisi täällä auraa ja sen sellaista, niin sitten me tarvittaisiin täältä tämmönen. 19 tonnia meni siihen. Otetaan tää aura samalla täältä mukaan. Mahtuuko alta? Mahtuu helposti, ei mitään ongelmia. Niin ei tarvi sitten erikseen tulla uudestaan hakea tuota auraa, jos löytyy joku kiva tehtävä. Kääntyykö aika naftisti, mutta kääntyy kuitenkin. Missähän voisi olla lisää noita arvoesineitä. Nyt kun pääs rahan makuun, niin sitä haluaa enemmän ja enemmän. Tää vaikuttaa sellaiselta. Täytyy tässä randomisti painella R, jos vaikka meinaa mennä sellaisen ohi. Ai, no antaa tuohon pieni ruuhka, aina tekee hyvää tällaisessakin maalaiskylässä. Ei näy, ei näy, ei näy. Ei olisi tässä. Ei, autokaan jo arvoja sinne. Ai että. Ei näkynyt nyt. Siis tosiaan saattaa olla, mutta nyt ei vaan näkynyt sitten. No niin. Vähän aikaa vaihdella, että taas pitää käydä prakaamaan.
aina mä ajan täältä väärältä puolelta. Jaha. No niin. Hyvinhän me päästiin. Hetkonen. Olisiko täällä sillan alla? Ei näy. No. Aha. Ei. Vaan traktori halusin. Ei oo taida olla tuollakaan. Ei näy. Ne on kyllä ihan kivoja, että ne on piiloteltu tollasii kaikkea. Niihin vaan menee sitten oma aikansa, kun niitä lähtee etsimään. Tuoltakin varmaan pääsis meidän farmille, mutta... No. Katsotaan. Joutuu nyt vähän kyllä poikkeamaan muiden peltojen kautta, mutta... Varmaan meille suodaan anteeksi. Kyntöaura jäätkö tuohon. No niin. Sitten katsotaas. Ei ton oksan se jakso nostaa. No, tulehan nyt. Olipa niin hirveä iso oksakin. Okei. No. Kynitään vähän tätä puuta ensin. Nähdään, missä pitää liikkua. Oho. Vähän pieneli nopeasti isoksi. Ai, sitäkö ei jaksa nostaa? 229 kiloa, no just niin. Kun tosta noin. Tosta noin. Noin. Ja tosiaan niille... Tai ajattelin ilmoittaa, että mä alan nyt tätä julkaisee tän European Countrysidein sunnuntaisin ihan siitä syystä, että tota, se on helpompi mulle. Niin mun ei tarvi sitten panikoida noitten aikataulujen kanssa. Niin jatkossa alkaa sitten tulemaan tää Survival-sarjani sunnuntaisin. On kyllä perhana painava oksa, täytyy myöntää. No. Katsotaan mitä tapahtuu. Sahataan tosta tolla lailla ja... Ai sä olet pelkkä oksa. Noin. Ei ihan oo helppointa tää touhu. Täällä on tämmösiä karahkoita edessä. Okei.
Okei. Mä en sitten osaa näitä käyttää yhtään. Ihan hetkinen vaan, opettelen vielä vähän. Noin, nyt se on auki. Ihan vaan sen takia, että... Eli tosta se avaa noi koukut ja noi se pyörittää. Okei. Tekis mieli vaan... sanoa, että antaa olla toi. Okei. Ja sitten... Okei, nyt alkaa niinku oppimaan. Ehkä. Sitten kääntö. Ei. No se on ihan hirveä iso hitboxi. Noin. Okei, hyvä. Ei. Ei herran jumala. Ei tästä tule yhtään mitään. Vähän nyt on puoliksi ihan maassa vielä toi puu. Aha. Kaikki, jotka oikeesti tätä tekee työkseen jossain, niin naureskelee se, että ei herra jumala, tota ei pitäisi päästä tollasen koneen kytiin koskaan. Siinä olette ihan oikeassa. Katsotaan se. Täällä ei ole mitään. Joo. Elikkä. Nyt me tarvitaan siis kinasapuvaunu, eli dolli. Otetaan tuosta tommonen. Ja sitten me otetaan autoloading kärry. Jota mulla ei tietenkään on täällä.
12 metrin. Eikö olisi yhtään pienempää? No. Millä ihmeellä me saadaan se sieltä pihasta pois? Jos me emme nyt teki tiukkaa tonkin kanssa, niin voi herranen aika, mä en halua edes ajatella. Joo, tää nyt on vähän uskaamista tai huijaamista jo. Mut ihan sen takia, että mä en menetä hermoja. Te ette kyllästy katsomaan tai ette varmaan kyllästys, kun te naurasitte ittenne kuoliaksi. Kun minä sähellän noitten kanssa. Näkyyks katolla mitä ei näy. Niin kaikkien mielenterveyden kannalta niin on parempi vaihtoehto, että otetaan noin autoloading kärryt. Oho, no niin, murhasyytä vielä siihenkin. Tää taitaa melkein olla muuten kentän isoin pelto. Sitten tästä mennään tänne ja sitten mennään kaupalle ja joo. Nyt me kyllä joudutaan ihan tekemään semmonen homma, että joudutaan vähän siirtämään tätä meidän kohaleikkuri. Hetkonen, onks mä ajanut koko ajan ohi? No näköjään. Ne oli ihan siis näköisellä paikalla. Mä katsoin, että tossa olisi ollut, mutta ei ollut. No niin. Sitten meidän on vähän ahdasta. Ethän sä varmaan mitenkään jaksa sitä nostaa siitä. Paljon meillä tässä on vielä? No siinä 1800 litraa sekä ihan niin vaan nousi. Vähän joudutaan nytten tekemään tänne niin sanotusti tilaa. Ois kai se täytynyt pienempikin autoloadin kärry, jos olisi vaan jaksanut mennä katsoa niitä modeja, mutta mä ajattelin, että me saatais tuolla meidän ihanalla pienellä 16 tonnin kärryllä kaikki tarvittava, mutta ei näköjään saatukaan. Että me saatiin se. No niin. Melkein voisi laittaa varoitusvilkut päälle, kun mä ajelen täältä kärryn kanssa.
Sitten yksi kysymys, mikä mulla tulee mieleen itselleni on, että jaksaako tämä meidän pikkunen fiatti vetää tätä? No mihin sä nyt otit kiinni? Voi herrani aika, mihin sä otit kiinni? Pois alta. Vesi tulee. Saattaa sattua sieltä alle. Oho. Suti. No on vähän pieni vaihteväli tässä. Tarvittaisiin ilmeisesti vähän lisää rahaa, että saataisiin vähän parempaa raktoria. Mä niin tiesin, että ei olisi pitänyt antaa tälle Fiatille mahdollisuutta. Mä arvasin, että tää tulee kusee mun omaa nilkkaa. No, ei se mitään. Tämähän on meidän mettä, eikö vaan? Aha, se oli. Sitten sillä selvä. Oh. Ja mä en pysty näitä muuten karsimaan, kun mä en omista tätä maata vissiinkään. Okei. Spits autoload to right. Jaha. Jaha. Ei tää mene nyt ihan hirveeks sekoiluks koko homma. Start auto load good. No, katsotaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Tossa on joku pätkä, lähteekö se kyytiin? Sekin tuli kyytiin. Jaa, se jäi sinne. Ai niin kuin liina teekin. No ehkä ne ei sen takia pysykkä siellä. No mikä? Ei tästä. Tää nyt on ihan tuomittu koko show. Eihän tästä nyt tuu. Ei. Tästä tuu mitään. Millä mä nää saan nyt tästä peke? Aha. Se olisi halunnut vielä ton toisen kärrysi perään.
Yritetään saada edes nämä tästä veke. No mihin? Noin. Tuo loput heitetään superstrengthillä tonne mettään, me myydään toi mettä. Aivan, se ei ihan sama. Unohdetaan mettätyöt ainakin hetkeksi, ellei me itse laiteta jotain puita sinne. Nää on ihan surkeita puita. Mä yliin vetoa, että meidän piatti ees jaksa vetää näitä kärryy tosta ylös. Että me päästäis sinne sahalle. Joo, tää oli ihan tuhoa tuomittu homma. No, tuli pahan tehtyä. Hyvä, mä pelästyin, että mä menin tän risteyksen ohi. Ei hyvää päivää sentä, mikä homma. No, saadaan me varmaan pari tonnia näistä rahaa kuitenkin. Aika hyvin arvattu. Joo, ihan se. Finansapu vaan myy, kyllä. Mettätyökoneet myydään, kyllä. Mitäs me ollaan puoli tuntia melkein nauhoitettu? Mitäs me ollaan saatu aikaiseksi? Ei mitään. Myydään, kyllä. Paljon sitä olisi. Ei ihan riitä rahat. Mut joo. Oli vähän tuhoon tuomittu toi homma. Tulipahan kokeiltua. Mettätyöt ei siis ole meidän homma tällä kertaa. Mut tuolla oli jo jotain. Joku rakennus. Käydään katsoa mikä siellä on. Löytyykö täältä mitään keräilytavaraa? Kärpäs siellä. Ei. No. Mä hyppään nyt tällä lailla ja mä laitan hetkeksi tän superstrengthin, niin saadaan heitettyä noin rahkot tonne mettään. Antaa olla vaan. Uhomat ei oo meitä varten, se tuli selväksi. Jos jossain vaiheessa tekee mieli, niin kokeillaan uudestaan, mutta ei ainakaan nytte. Kohta ois muuten ensimmäinen kananmunapoksikin. Meillä olisi 97 tonnin rahaa. Me saatais se parempi traktori. No sitten me saadaan jonkunlainen auto. Tai hyvä, kun täällä on tällaisia pikkusia kannonpaloja. Noin. Tää aika lailla melkein kaikki nyt siellä. Käytetään tätä, että aha.
käytetäkään. Okei, mitä täällä kasvaa? Ohraa. Meillä oli tässä ruohoa. Täällä kasvaa. Rikkaa. Rikka kasvi. Mietin vaan, että... Niin. Tarvittaessa siilo. Tässä kasvaa kauraa. Tässä rikkaa eksellä vetästä. Paljon sysi maksaa. 33 tonnia. 20 tonnia. 31 tonnia. Kauraa. Tää vaatii kyllä ihan siis kasvimyrkyn. Toisaalta tää pelto olisi meille hyvä. Mut toisaalta niin olisi myöskin tämä. Tää kasvaa ohraa. Se on lannoitettu hyvin, satopuolus tulee. Ja milloin ohra olikaan valmis puitavaksi? Niin, me tarvittais puimuri. Voi perhana. No siis kyllähän täällä oli toi. Joku puimuri. Tuossa toi 55 tonni, mutta... Mikähän se olisi? Tässä olisi tää Deutschfahr. Täällä olisi 55 tonnia siellä. 70 tonnia menisi. Puimuri. Meillä ei olisi noukita vaunua muuten vielä, että millä me kerätään noin. Ja karhin puuttuu kans. Tai karhotin. No nää ei onneksi ole hirveän kalliita, että just tässä 6,5 metriä, niin eihän meillä ole jo tollaista. Ei, hyvä. Ettei vaan vahingossa osteta kahta. Ja sitten ne noukintavaunut. Meillä ei oikein ole mihinkään muuhun noukintavaunuihin varaa tällä hetkellä. Joo, ei ole. Paalaimi on turha kuvitellakka. Tai no. Ai tästä tulee tämmösiä pikkusia vaan. No tästä tulisi kyllä 39 000. Ei. Täällä oli se. Tässä hessian. Jos... Ei tosta nyt niin paljon tuu menetystä. Aha, no. Ei sitten. Lähetäs käymään kaupalla. Tosiaan se puimuri pitäisi nyt jostain aikaa repiä rahaa valmiiksi. Täytyy katsoa tuolta myös. Löytyy modeista. Modi niinku modhubista. Jotain jolla aloitella. Tarvittaessa vaikka sitten viikate. Ei nyt lähdetä ihan niin äärimmäisyyksiin.
Mutta katsotaan. Joo, toivottavasti tosiaan nyt kun on nää helteet ollut, niin tulisi pikkusen sadetta ja vastaavaa, niin saisi sitten hieman helpotusta tähän kuumuuteen ja ei tarvitsisi hikipäässä nauhoitella täällä. Eli käs, me tarvitaan ihan ensimmäisenä sieltä se kohleikkuri, koska niin. Toi ei tosiaan ollut hirveen kallis toi meidän karhotin. Että se nyt ei haittaa, vaikka me se ostettiinkin ja vähän tuhlattiin siihen rahaa. On meillä kuitenkin 80 tonnia vielä rahaa, mutta 35 tonnia siitä meni siihen noukintavaunuun. No niin. Sepä sattuu mukavasti, että alkaa just satamaan. Sataispa oikeassakin elämässä. Mikähän mahtas? Mä laitan tosta ajankulmaa vähän nopeammin. Nukutaan siis yön yli. Otetaan ensimmäiset kananmunat pois sieltä meidän kanalasta. Mennään tästä läpi. Melkein jumahdettiin paikalleen. Mitä tää kasvoka? Ruoho. Hei hei. Build number 7. 18 tonnia. Meille jäi vielä rahaa. Sattupa sopivasti tossa vieressä ihan näpisti. Mä jo katsoin, että meiltä lähti uudestaan rahnaa, mutta ei sentä. Niin mun piti superstrength ottaa pois päältä. Näitähän ei tietysti pysty nostamaan ilman. Noin. Se olisi huhtikuu. Vähän joutuu tästä tekee töitä. No niin. Nyt kun on noin reunat tehty, niin helpottaa huomattavasti tää loppuma. Ei ihan tästä iso määrä ruohoa tuu, mutta
Tulee vähän kuitenkin. Ja sitten kun me laitetaan se tohon käymään. Niin. Sitten me saadaan siitä säiliörehua ja sitten me saadaan siitä vähän enemmän. Tuosta toi pikkunen määrä vaan pois ja tää pikkukohta tästä. Moni siellä varmaan kauhulla kattelee sille, että onneksi tolle ei ole oikeeta farmia, ja mä oon ihan samaa mieltä, että mulle ei kannata antaa sellaista ikinä. Tai jos siis haaste annetaan, niin kyllä mä varmaan testaamaan lähden, mutta tää on kuitenkin videopeli, niin se pitää muistaa, että tää ei oo, tää on vaan fiktiota. Sitten tää meidän toinen pelto. Tää nyt pitäis mennä vähän helpommin. Onneksi mä en ottanut itselle sitä, että ainoastaan first person view pitää olla, että ensimmäisestä persoonasta, koska sittenhän tää vasta olisikin huvittavan näköinen. Kaikki ruoha vaan, mitä irti saa, niin pois. Ajettava pois. Kyllä tässä nyt varmaan jonkun verran tulee tätä ruohoa, mutta tulee jonkun verran tätä ruohoa, mutta päästään alkuun, saadaan ehkä ensimmäiset rahatkin. Kyllähän tämä aina oma aikansa ottaa. Noin, ihan juuri ollaan valmiit leikkuuhommista. Sitten meidän pitäisi itse asiassa tiputetaan tosta toi pois. Luodaan työ. Laitetaan mene sirkkohteeseen. Paikka on tutkittu tai paikkaan ei pääse. No, pääsetkö sä vaikka tohon? Katsotaan, jos me saatais tuotua karhotin samalla. Se on kyllä niin hirveä hidas, että noin. No niin, saatihan se kakkonenkin silmä. Joo, mä palaan käyttää tuota pikkusta kulmatonttia tossa, niin sellaisena pienenä varastona itselläni. Toi mun piti heittää vielä pois. Hetkeks laitan nyt kaikkoa veke täältä näistä puuhommista. Noin. Elikkä, saataisko me toi tosta samalla kyytiin? Noni, ihan realistisesti. Tosiaan, että käytetään tätä, mikä me tullaan jossain vaiheessa ostamaan ja laittamaan kaikki varusteet sun muut tänne.
pikkusena varastona. Jos me satutaan vaikka löytää taas siellä 200 tonni. Keräilyä sinne. Katsotaan saataisiko meidän renki kiinni. Tänne tosiaan tulisi kaikki meidän varastotilat sun muut. Missäs renki menee? Oho! Se on yllättävän nopeasti jo perillä. Mun piti ostaa se noukintavaunu. Eihän sitä olisi alennuksessa. Ei, mutta tossa olisi iso traktori. Paljon me saatais meidän nykyisestä? 27 tonni. Sitten meillä ei jäisi noukintavaunuun kyllä rahaa. Harmi. Olisi mennä aika tehokas. Mut joo, noukintavaunu. 30 tonnia. Ostaa. Me ei kyllä tässä jaksossa. Siirretään renki tästä muualle. Niin, sitä oli sanomassa siis, että me ei tässä jaksossa kyllä valitettavasti saada. Ensimmäisiä noita hommia myyttyä. Nyt ruohoja koskaan. No. Aikaa meni vähän turhan paljon tuohon kaikkeen sekoiluun noitten puukoneitten sun muitten kanssa. Valitettavasti ei kerätä myymään. Mutta seuraava jakso sitten ja luo työ ja siirry kohteeseen. Siirry vaikka tonne. Aloitettyä. Kohtelua ei pääse. No, muuten aivan varmasti pääse. Tehdään tällä lailla. Luo työ. Kohdesijainti. Miten se... Luo työ. Siirry kohteeseen. Kohtelu ei pääse. No ei sit. Tää on kyllä ihan täys sekoiluvideo taas, että huhhuh. Alta pois. No eipähän oo tarttanut timelapseja tehdä. Ainakaan mistään puuhommista. No mut on kyllä tosiaan ollut sen luokan sekoilu, että melkeinpä hävettää jo. Mutta tällaista se on. Tällaista se on, kun pesin kanssa pelailee, niin aina tulee vähän sekoiltua. Se on vaan sinänsä myös hyvä. No niin, karhotin tarvitaan. Mä veikkaan, että... Mä pistän kuulkaas tänne meille. Päivän pulkka ja me jatketaan sitten... Sitten. Ensi viikon sunnuntaina. Näin kuvia tunnelmiin, niin muistakaa pistää kanavan tilaukseen peukkuun perään ja kellosta ilmoitusta, niin tiedätte, koska tulla paikan päälle. Tosiaan tästä edespäin niin tulee noin... Mitä hittoa mä tein nyt? Aha. Niin, tää survival-sarja niin tulee sunnuntaisin.
Niin me näemme sitten seuraava viikon sunnuntaina. Ei kuvia tunnelmiin, niin ei muuta kuin moro.